tuolla ruudun yllä nurkassa. Se tarkoittaa sitä, että se on jouluaatto. Ei, että tätä on odotettu koko viimeiset 23 päivää. Tänään se vihdoin koittaa, että niin kuin, missä se pukki on, että pitäisi saada joululahjoja sitten. Tulis nyt saakeli äkki. Mulla ei mitään filmiä, mä oon kaikki käynyt jo läpi. Sehän se pukki. Ho, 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 ho. Onkos täällä hikisiä leffanörttejä? On! Missä on pukki? Pukki parasukki? Se on Ville nyt. Odotukset lunastettu. Pukki on tää! Ai, pukki! Pukilla on ollut vähän kiire päivä, mutta enhän mä nyt sua ois missannut. Totta kai mä tuun Villellä käymään. Oi, no mitä pukki? Mitä kuuluu, mitä äijä? Kiire ilta. Mutta okay. Koska mä kuulin, että tällä kanavalla aiheena monesti elokuvat ja alkoholi, pukin kaksi suurta intohimoa, niin totta kai mä tuun käymään täällä. Todellakin, no niin. No, ootko sä ollut kilttinä poika? No hei, kysy katsojilta todellakin. No, oon ollut. Eikö on vai mitä katsojat? Pistäkää kommentteihin kyllä, mutta mielestäni olen kyllä. Mä oon vähän kuullut, että täällä on vähän kiroiltu. Ei tosiaankaan. Täällä on vähän juotu viinaa. Ei. Ja mahdollisesti munakin on saattanut vilahtaa. Ei! Mutta nää on tässä asiayhteydessä vain hyviä asioita, eli oot tehnyt just sitä mitä pitää. Ja pukilla onkin nyt loistava lahja. Kerros Ville ensin, tykkäätkö sä ipasta? Kyllä! No tässä ensimmäinen lahja mielijuomaani, ipa-olutta, oi että No, sitten mulla on toinen kysymys. Joo. Tykkäätkö Arnold Schwarzeneggerista? Kyllä! Minä rakastan Arnold Schwarzeneggeria. No tykkäätkö Paul Verhoevenista? Todellakin. No miten sitten nuo 4K-leffat, onko lähellä sydäntä? On. No nyt Villekin saattaa jo arvata mistä on puhe. Total Recall! 4K-julkaisu! Total Recall! Oi että kiitos pukki! Hei, kyllä sä oot ansainnut tää, hei. Kiitos. Mitäs tän, avataas nyt oikein. Mitäs pukki, mitäs sä oot mieltä tästä Total Recall-elokuvasta? Ootko sä kattonut sen? No kuten kaikki tietää, niin pukkihan työskentelee vaan yhtenä päivänä vuodessa. Eli aikaa on katella vilimejä. Ja täytyy sanoa, että kyllä Total Recall ehdottomasti yksi Arnold Schwarzeneggerin parhaasta elokuvista. Kyllä, tämähän on siis niin kuin mahtava, että sä löysit tän tosiaan tän studiokanalin, tän hienon 4 diskin version, eli siis tässähän on, paitsi tässä on, ui että, tämmönen Schwarzeneggerin juliste kuule. Total Recall, se on siinä mahtava juliste kuule. No mitäs muuta täältä löytyy? No, hirveen kokoinen kuten tässä Flash Gordonissa, niin täälläkin on tämmösiä mitäs nää on tämmösiä lobbyguardseja vai mitä? Ja sitten on... Pukki käyttää termiä postikortti. Postikortti, se sovitaan näin kuule. Ja sitten meillä on tämmönen bookletti ja täällä on tuttuun tämmöseen Studio Canal -tyyliin niinku kaikkea kerrotaan elokuvaprodukset. Ai. Muistatkos mitä tämä sanoo? Kai se jotain hävyttömyyksiä sanoo. Pukki ei oo hetkeen nähnyt tuota vilimiä, mutta... Tontut on väsännyt tämmösen pikkupoksin, niin tontut muistais kyllä paremmin. Mutta kerro sä. Se sanoo, open your mind, Quay. Aivan. Open your mind, baby. Open your bags, pukki. Ja kyllä täytyy pukin sanoa, että pukki tykkää Arnold Schwarzeneggerin näistä pullisteluelokuvista. Mutta pukki tykkää myös Arskan näistä vähän fiksummista elokuvista, eli Terminaattorista ja Total Recall. Tässähän yhdistyy sekä pullistelu, one-linerit, että erittäin fiksu. Todellakin. Ja siksi pukki tykkää tästä. Joo, eli tässä on tosiaan meidän on Ultra HD-versio, niin kuin pukki oikein arvasikin. Ja tässä on vielä Dolby Atmos -äänet on tässä kyllä. Tässä elokuva. Sitten... pääset kuuntelemaan Arskan näitä... Naapurit kuulee kans. See you at the party, Richter. Get your ass to Mars. You blew my cover. Come on. Ei, sitten ehkä, tiedätkö mikä on mun niinku suosikki repliikkejä tässä? Schwarzenegger. Paitsi siis tää niinku see you at the party, Richter, mutta sitten on se come on, Cohagen, keep these people here. Come on, you got what you wanted, give these people air!
eikä pelkästään, että tästä löytyy Arskan monta legendaarista one-lineria, niin onhan tää hienoja kohtauksia ja hetkiä. On, on. Kuka voisi unohtaa kolmitissiset muijat, joo, se naisasu, joka purkautuu siellä, missä ne tullissa ovatkaan menossa, ja sitten nämä Marsin pinnalla tapahtuvat pullistelukohtaukset, jossa pullistelu on ihan kirjaimellisesti, silmät pullistuu päästä ja verisonet pullistuu ja kaikki. Hui. Tiesitkö muuten sitä, että tämä loppu piti alun perin ihan erilainen? Siis siitä, se oli jotain tuotantoteknisiä ongelmia. Oliko se budjettiongelmia sitten? Ja sitten joku tästä työryhmästä otti eron sen takia, siis niin kun lähti kävelemään siitä sen takia, että on se ehkä vähän tyhmä tämä loppu siinä, kun ne lentää sinne. Se, en tiedä, kun silmät pullistuu. Sitten kun se saa ilmaa, niin yhtäkkiä ne on ihan normaaleja. Tiedätkö, niin mutta pukilla onkin jatkokysymys. Mm. Tapahtuuko mitään, mitä tässä elokuvassa tapahtuu oikein? Ei välttämättä. Ei, siis mä luulen, että se on niinku, siis, ja siis mä tykkään sitä, että tää on sellainen tosi moniselitteinen. Kyllä. Tiedätkö, että tässä ei niinku alleviivata sitä, mutta sä oot ihan oikeassa, että mitä enemmän tätä katselin, niin tää yhtä hyvin voi olla niinku siellä recallissa tapahtuva asia. Kyllä, niin. Koska kun Arska menee tänne muistin istutushetkeen, niin sehän sanoo tämä, joka myy tämän idean. Se periaatteessa kertoo elokuvan juone siinä, että susta tulee kaksoisagentti, sä saat sen kuuman muun ja lopulta sä pelastat koko planeetan. Ja se tapahtuu tässä elokuvassa. Eli tämä tälle hienovaraisesti jättää vähän vankoja solmimatta, että niin, tapahtuuko mitään oikeasti. Etkö sä pukki, ootko sä katsonut tota Japen leffavlogia, niin eikö sillä ollut semmonen jakso, missä oli Total Recallissa ja sä puhuit varmaan just näitä samoja juttuja. Se voi hyvinkin olla. Jape on käsittääkseni erittäin komia ja mukava mies. Joo, näin on ymmärtänyt, vaikka hän ei koskaan kasvoja näytä. Näki sitten mitä lahjoja hän on saanut. Oi. Sinne kun joskus pääsisi sinne pohjoiseen vähän katselemaan poroja ja japea ja kaikkea muitakin. Kyllä, siellä napapiirillä me monesti hengaillaan ja lyö ylävitoske, kun nähdään. Okei. Ei mitään, hei, tää on upea paketti. Niin, nää piti vielä kertoa, että tässä on siis tosiaan ekstralevy, on tämä mush. Tässä on ekstrat ja sitten on erikseen vielä ei, tässä on kaksi levyä tästä soundtrackista. Siis mun täytyy sanoa, että Total Recallissa on Jerry Goldsmithin musiikki ja se kuulostaa ihan tuolta Conan Barbarilta. Mutta tää on siis omillaan seisova kyllä. Tää on kyllä aivan mahtava, jykevä soundtrack. Ja mulla oikein menee aina kylmän väreitä siinä, kun se alkaa se din, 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 din. Sitten ne viivat, kun ne menee. Se on jotenkin niin, tää on niinku elokuvataiteen huipentuma. On ja on muutenkin niin nätti elokuva. Kyllä pukki tykkää ja kovasti. Aika lailla täydellinen paketti. Kyllä. Sanoa voisin sanoa, että siis kiitän mitä vilpittömimmin, että siis niin kuin on se mahtavaa, että on olemassa joulupukkeja, jotka vielä välittää tämmöisistä surkeista YouTubeajista ja muutenkin rääväsuista ja tuo kuitenkin kaikesta huolimatta näin mahtavia lahjoja. Kyllä se on vielä näin, että meidän partaneikkojen täytyy pitää yhtä. Mutta näin. Hei, pukilla nyt painaa vähän aika päälle. Tässä on paljon muutakin stoppia, täytyy käydä vielä Karolla, Katsmatsilla. Aha, mitä sä? Ehkä Raulillakin täytyy. Ei Rauli. Rauli on tuhma poika. Mä mietin tossa. Joo, siis se vetelee housuja kinttuun ihmisiltä ja muutenkin pistää sormeja sinne, mihin aurinko ei paista. Mä muistan, että Rauli teki sitä 8-vuotiaana, mutta että vieläkin. Kyllä. No, se on vähän huolestuttavaa, täytyy jutella Raulin kanssa. Mutta hei. No niin, ei mitään. Mä lähden tästä kuule menemään ja hei, jatka hommia samaan malliin. YouTube. Ja Ville ja kaikki katsojat. Oikein hyvää joulua. Yeah! Ei siinä mitään, hei. Pistä peukut pystyyn ja hyvää joulua kaikille ja kaikki tilakkaa kanava ja sen semmosia loppukaneetteja tähän ja me pistetään kuulkaas täällä joulukoreaksi. Moro! Recall, Total Recall, Recall, Recall. Hey.